Se on sitikassa konepelti auki. Mitähän se on? Huollon aika. Mikä siinä oli vikana? Vähän käyntihäiriö tuossa alkuun. Jaa. Äsken sammutussa, että ihan kuin jottaa sitä välliin mennä. Väliin? Niin, tuohon toropelin väliin, että miettii, jäikö se tuo kärille menevä piuha. Se on nyt väliin. Jaa. Katohan miten tiukka on tullut oikein. No onpas. Siis siinä on tuommoinen niin kampi. On tuo ihan oma veivisi. Siitäkö se voidaan panna käyntiin? Sieltä löytyy käreittiltä alta. Ai, no tuohon onkin kiinnostavaa. Ota vähän minä isonan vähän tätä. Ei tämä kyllä tämä piuha on väliin. Näytä ne käreet. Käreet on tuon boksi suoja alle. Ai jaa. No onpa ovelaa. No mikähän siellä sitten kuuluu? Sehän tähän vaihto ihan uusi tuo kärille menevä piuha, kun joku tekee semmoista outoa pätkimistä tässä läämissä. Onpas jännä. Ihmeen hyvin kyllä manikki alkusynnytyksessä ei oikeastaan ole mitään tämän koneen toiminnassa ollut. Niin, hyvinhän täällä on ajeltu. Löytin jonkun innukan, niin käyti häiriö teki. Nyt se on vähän ollut innukka tässä sen jälkeen. Joo. Voihan. Tämähän ei ole pitkä tämä piuha, mikä tänne kärkilölle menee. Ei tuu kato olaa yli kuvaamaan. Tämä on hyvä nojaa. Mietin vaan, että voisiko tässä olla kontaktihäiriö tuossa. Nämä on vanhat nämä liittimet kaikki. No hyvinkin saa. Ja se, että kun se on tulla tärinelle alttiin, että onko niin. Se murtunut jostain tuolla väliltäkin. Se voi olla jossain, että et huomaakaan. Sitikka ykkönen, sitikka kakkonen. Milloin tulee sitikka kolmonen? Ei osaa mennä sanoa. Tiedän, vaikka joskus tulisi. Onko sinikka ykkönen? Kumpi on sitten, kun saadaan tämä toinen liikenteessä, niin se ykkönen? Miten niin? No sinikka on tietysti ykkönen, kun se on ekana tullut. Tuo on kakkonen. Tämä kun saadaan liikenteeseen. Kumpi niistä on ykkösvaihtoehto, että sitten liikkeelle lähtisi? Ai ykkösvaihtoehto? No jaa, jos ei tee tästä talviauto, niin varmaan tää. Koska sitten on jo talvi. Tämän näköinen, ollaanko se uustuu puolelle? Uusi. Olisiko se tämä liitin niin hapeittunut? Onhan tämä kyllä jonkun verran hapeittunut. Se on sitten tarttunut. Se on tartuttanut siihen viruksen. Niin, se on tullut korona. Lunsa oireilla, niin ja se köhii. Sehän sulla radio vaan päällä. Mitä asiat teet sille? Poistan nämä eristeet. Oh. Nyt kun pitäisi kaikki nämä liittimet ostaa ihan täysin eristämättömän. Niin, etä siellä leikannut sitä nurmikkoa? En. Eikä leikata enää tänään. Koska sammakot on jo kohta liikkeellä. Ei sitä enää voi leikata. Tänään olisi pitänyt. Niin. No, on se päivä huomennakin. Ja jos ei huomenna, niin ylihuomenna ja sitä seuraavana ja sitä. Pitää ruveta juottamaan. Ruppehän juottamaan. Ei juoma, mutta juottaa. Niin. Minä lajan sinne uuden koneen ja tarkistaa jollain.
Sinne meni. Hyvätellä on kylmä. Siellä on aika viili. Onko ne luvannut lämpenevää? Toivottavasti. En tiedä vieläkö se viikonlopulle loppuu paremmin. Vitsi kun minun haukotuttaa tuommoinen homma, kun tuolla vain jotain yhtä hommaa tehtiin. Jo vain. Laitoin vahingossa se eilisen keittovideon sinun kanavalle. Tai niin kuin siis minunhan ne kanavat on ja meidän, mutta niin kuin sinun puolelle. Joo, eipä se. Haittaa minua, kun se on loppujen lopussa. No, jos nyt joku ei halua semmoista katsoa, niin saapihan se ohittaa. Niin kuin kaikki muutkin, mitkä ei kiinnosta. Niin, ilman muuta. Tuo on jännä minusta, aina kun tuo tuonne imasee tuon tuolle. Joo. Tuo mukava. Tämä on osoittautunut toimivaksi ratkaisuksi. Niin. Jos ihmisillekin ommeltaisi tuolle vaatteessa, laitettaisiin ne vaan kerran päälle. Kosanilla vähän hulumattaisi pienen niin käypän. Kumisukaan vetää siis. Sehän on aika hyvää. Ei tarvitsisi, ei olisi vaatehuolio. Niin. Ei pääsisi vaateostoksille. Jotenkinhan se on siinä. Tuossahan se on, mutta... Mä näykö se sinne? Onpa se nyt käypänä. Ei ainakaan On liian väliä. Anni, sinä laitat sitä sinne. Menikö se siihen perille? Lähteeköhän käyntiin? Siis voiko tuo vaikuttaa käyntiin? Kyllä tämä aika oleellinen piuha on, josta mä epäilen. Joo. Mut vikahan voi olla muuallakin. Toki, totta kai. Vaikka tuossa kakkuvuuassa tuossa. Voisko olla? Mikä on kakkuvuokka? No tosi sininen. Ai niin. Eikö se ole kaksi kakkuvuokkaa? Niin joo. Tässähän kakkuvuuat ja sitten täällä on nuo... Joita en mainitse nimeltä, ettei mennä pahaksi. Ja mitä kaikkea tässä löytyykin. Se yksi homma on piilossa. Periaatteessa periaatteessa sen pitäisi lähteä. Tämä se varma oli, mikä hankas äsken siellä. Ja tuohan tuo on jäänyt tuommoinen pieni hankas jälkikin. Tuo pitää tuo... Lärsäke siellä. Lärsäke siellä heiluu välissä. Ja todennäköisesti tähän potkurin niin väliin. Semmoista outoa jäntä piti. Ai. Ei tule mitään tästä haukuttelusta. Onko migreeni tulossa, kun näin paljon haukotuttaa? Jaha. Sehän on ensimmäinen merkki. Täällä on katsojat. Katsojat jo. Oho. Tuossa on joku hihna aika lähellä tuota pyörivää. Niin on. Paturin hihna. Paturin. Se pyörii sittenkin. Eli onko se korjattu? En tiedä, se aika näyttää. Niin. Näyttää sen. Se on selvästi ollut jossain tommosessa, kun tuossa on reikä, on. Mutta se ei ole pysynyt siihen. Väliä on. Väliä juttu. Ei ole
Ja on reikkiä, mihinkä se nyt tuota, sais lukittua. Niin. Siis onhan siinä reikä, mutta pitäisi olla tappi. Mihinkä siellä laittaisit sen reijän? Eikö sillä mitään oo muka? Kun on selvä tommonen reikä. No, ei oo tällä vastapuolella sille mitään reikä. Ai vastapuolella ei. Höh, on pahelemmasti. Tuonen väli se taitas pysyä. Pyssykö se siellä? Ei se nyt sieltä luulisi mitään särkevänkään, kun se on tota vaan kumia. No mitä ne tommosia kumia yleensä laittaa? Se on aina vähän ohjovaa tätä tota ilmanvirta, että se mennään oikeampaa suuntaan. Ei tuota välistä. Onpa uudella. Ranskalainen insinööri on ajatellut. Niin. Insinööri. Siellä on tuota laturin hihna tiellä. No onpa paskamainen laitettu. Vai eikö mukaan ole? Sielläpä se on. Jaa, no eipä se sitten. Ei se nyt ihan toivoton. Minusta se näytti. Sitä. Luulisin, että meidän on nukkunut ollenkaan. Päinvastoin minä olen ehkä nukkunut liikaa. Tätä ei liian tiukkaan passollaan, että ei tarvitse dynamitillä ampua tuota pyöreä. Niin. Eikä sitä mitään liian tiukkaan tarvitse laittaa. Ai kun nokkavuota. Täällä ulkona kylmässä, kun helvetin kylmää. Kaikenlaisia ovelia osia. Nää on no, ovelia nämä sitikin jutut. Niin on se vähän erinäköinen kuin yllys. Mutta jos kukaan ei tiedä, niin ei äkkinä, niin kyllä kärkiä löydä tästä avusta. No ei kyllä todellakaan. Ehti vaan virrejakaan jo, missä se mahtaa olla, mutta sitä ei löytämättä. Onko se virre, joka ei osaa sisällä sitä? Se on nimenomaan tuon kotelon alle ja silloin ne käreet. Tai oikeastaan tuota... Ah niin, käreet on virrejakaissa. Ihan rehellistä virrejakaan ei ole oikeastaan edes olekaan, kun tuota, tuollahan on vain käreet tuolla alhaalla. Jaa. Tämä antaa aina molemmille pytyille samaan aikaan kipinen. Toisella puolella se on aina hukkakipinen ja toisella puolella tarpeen. Jaa. Aika ovella. Hukkakipinen. Niin. Kaikenlaisia. Enpä olisi tuota kattia, niin jos olisi eilen kuullut. Niin, en tiedä, oliko sille mitään merkitystä. No enpä tiedä. No, mutta jollekin sille saattaa olla merkitystä. Niin, joku voi olla joku kiinnostunut sitikosta ja laittamisesta ja muuta. Jos ei vaikka ennen ole tutustunut niihin. Niin. Tuostakin kärkien paikasta. Niin, saa sen nähdä monen eri merkissä käretöntäkin systeemi. Se jaa. On yksi vaihtoehto, jos haluaa päivittää joskus tätä. Ai niin, että sais. Mm. Ei se ole hirveän älyttömän paha hintainenkaan. Mutta... Mm. Toisaalta jos yhtä vähin oireen männeen, mitä nyt mä niin ne ensimmäiset käreet kun vaihoin, niin ei ole kyllä murhe. Ai niin, sä oot nyt vaihtanut tähän käreet? Niin vaihdin. Ja vähän etin tuota sytkeä vielä silleen, jos siihen löytyisi semmonen pikkusen parempi. Ja mielestäni kyllä sain tähän pikkusen lisseen vetoja. Joo. No mikä? Aavistuksen verran aikaisemmalle päin kääntämällä, niin sai vähän paremmin voimaa. Joo. No hyvä. Sehän on aina hyvä homma. Joo. No. Siitä oikeastaan maski puuttuu. Selvä. Selvä peli. Semmosta. Tänään. Tähän loppuun vielä pieni mökkipäivitys. Onhan se vähän taas edistynyt. Täällä oli äsken tosi hieno punainen ilta, mutta enhän mie tuolta kerinnyt. Lailhaa se koiria käyttämään lenkillä vielä. Semmonen pieni mökki se nyt on. Vähän pienempänä. Vielä vähän punaista taivasta jäljellä. Äsken oli tosi hieno. Vähän jäi kesken vielä ensimmäistä ikkunanpelissä sun ihan valmiiksi. Kato miten ihana taivas.
Niin on. Oi. Ei lähellekään niin punaisena näy tuossa ruuvulla kuin tuolla oikeasti. No kun tuossahan oli äsken ihan hirmu punainen tuolla puolella, mutta eihän me kerin kuvailemaan, kun oli tekemistä. Niin. Joo, semmoinen se on. Vaiheessa on. Vaiheessa. Lähdetään kävelyttämään koiria. Näin on tehtävä.